Suositeltu kaikille. Tässä lentää päitä. Neljäs Suomen talvisota, joka sodittiin Havajilla, ei liity tähän tarinaan mitenkään. Ryhmä, joka koostui kaikista sukupuolista, ettei kukaan pahoittaisi mieltään, puolustivat maailmaa huvin vuoksi. He olivat Watchoverit, tai jotain sinne päin. Toi oli paras traileri ikinä, 10/10! Mikä on sun lempihahmo? Munat Race, Urbanilegenden mukaan hänellä oli ennen munaa! Ei kun se apina on mun lempari, kun se vaan hyppää ja sitten vaan... Kuka helvetti sinäkin olet? Sä oot seurannut mua 5 tuntia. Onks vaan jättää mut rauhaa jonne? Perkele. Tiedättekö Haramben? Oli hyvä kaveri, poistukaa. Puhuva apina! Minä olen varjo, mutta ei se italialainen. Fuck me Donald! Pimeys virtaa suonissani. Minä tykkään Linkin Parkista! Paha tuota pettymys, mutta kulli löytyy. Minun vihani on suurempi kuin sinun! Yritäksä ees, paska? Musta veri. Homo. Minua ei voi voittaa. Ai, te voititte minut. Sakri pleet. Tää loppu tähän. Pum, pum. Ja niin kaikki kuolivat. Tai no ei oikeestaan. Ohi tarkkailla. Eli vartija, joka tekee työnsä huonosti. Maailman paskina.